Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja meillä onkin tällainen vähän erilainen video mitä normaalisti. Eli tuolla maailmalla on tullut tällaisia ei niin kivoja uutisia tuosta Justin Roilandista. Eli tuo Rick and Mortin toinen niistä luojista, niin sitä syytetään kotiväkivallasta. Ilmeisesti hänen ex-tyttöystävä vuodelta 2020 ainakin, niin syyttää häntä kotiväkivallasta. Ja vielä ei ole tästä näin mitään päätöksiä tietenkään tullut, ja ei ole vielä oikeudenkäynnistä mitään tietoa vielä. Mutta tämän seurauksena niin Roiland on saanut kenkää Adult Swimmiltä ja Rick and Morty-sarjasta. Elikkä Rick and Morty-sarjassa on nyt sitten enää se toinen niistä alkuperäisluojista Dan Harmon mukana. Mutta tässä tulee tällainen pienoinen ongelma, että Adult Swim, Rick and Morty, niin ne meinaa uudelleen roolittaa Roilandin äänet. Mutta Roiland on Rick and Morty ja aika moni muukin ääni siinä sarjassa. Ja sillä on sellainen oman tyylinen se tyyli, mitä on todella vaikea varmasti emuloida jonkun toisen. Että mitenhän sitten siinä käy, että 2018 niin tuo Adult Swim tilasi 70 Rick and Morty -jaksoa. Eli kutoskaus on ollut viimeinen kaus. Eli vielä olisi 4 kautta tarkoitus, että ne tekis lisää tätä näin. Eli noin 40 jaksoa. Ja mien oikein, mulla ei ole kovin isoa luottoa siihen, että tää sarja enää tulee jatkumaan välttämättä. On helvetin suuri harmi, mutta tietysti kaikella on seurauksensa, jos tosiaan nämä syytteet pitää paikkansa, että me siihen puutu. Siis ainahan pitää teoilla, väkivaltateoilla pitää olla seuraukset, ei siinä. Ei siinä. Mutta tässäkin on nyt vähän sellainen, että tämä Roilandi on, niin sitä ei ole vielä oikeasti niin tuomittu mistään, mutta se on saanut kenkää. Ja sitten se irtisanoutui tuolta Squanch Games -studiolta. Ja sekä ei kuulosta kovin hyvältä. Että Squanch Games -studion Facebook-sivuilla lukee, että on January 16, 2023. Squanch Games received Justin Roiland's resignation. Ja että ne jatkaa sitten pelien tekemistä, mutta Squanch Gamesillakin Roilandi on ollut se ydin näihin moneen viimeiseen peliin. Ja varsinkin nyt tähän uusimpaan peliin, High on Life, niin se oli se pääääni koko helvetin pelissä. Ja tavallaan se sydän siinä niin. Loistava peli muuten. Siitä pitää tehdä, miten arvion jossain vaiheessa, mutta vähän epäilen, että tämä Squanch Games -studiokin, jos ei ne tällä samalla tyylillä voi enää näitä pelejä tehdä. No, harmillista, koska tämä viimeisin oli mainio. Mutta tosiaan, tuosta kun minä laitoin Justin Roilandi Googleen, niin sit siellä on BBC News, niin Justin Roiland, Rick and Morty creator dropped by Hulu as well Adult Swim. Elikkä Hulultakin niin sitten kenkää, ja eiköhän se saa kaikista muistakin näistä sitten. Eli kuitenkin häntä syytetään esimerkiksi pahoinpitelystä ja vapauden riistosta. Ja lähteenä on Hollywood Reporter ja The Guardian. Tämä on Helsingin Sanomien nettisivulta.
Tää on erittäin iso harmi, koska mä oon iso fani tälle sarjalle. Ja oishan se tosi hyvä, että jos ne pystyy jatkamaan toisella näyttelijällä, ääninäyttelijällä. Mutta minulla ei ole kovin isot toiveet ainakaan vielä. Ennen kuin ne tekee jonkun julkaisun, jossa näkee, että joku tekee näitä ääniä liveenä videoilla YouTubessa, Adult Swim kertoo, että ne on palkannut jonkun ääninäyttelijän ja sitten se tekee näitä samoja ääniä, tekee Rikin ääniä ja Mortin ääniä ja näitä Mr. Poopy Pants ja mitä muita kaikkea se nyt olikaan siinä tekemässä niitä ääniä. No ne tavallaan nuo studiot nuo, ja pelistudiot ja kaikki tällaiset näin, niin ne pesee itsensä siitä mahdollisesta skandaalista. Kyllä mä ymmärrän sen. Mut seurataan uutisia, että mä varmasti sitten palaan tähän aiheeseen, sitten kun tulee lisää uutisia tästä näin. Ja tää oli muutenkin ihan erilainen video tehdä ja mielenkiintoinen video tehdä siinä mielessä. Ja saatan tehdä jotain täällä tyylistä jatkossakin. Ja tällaisilla huonoilla uutisilla ootte varmaan lukenutkin, ketkä ootte faneja. Ootteko faneja muuten vai onko ihan paskasarja? Myös tuo on vaan niinku tuo huumori ihan saatana hyvää noissa noin. Huikeeta. Mutta seurataan, katellaan ja nähdään sitten taas ensi videon parissa. Noniin, okei, moro, moi!